Heips kukkuu, hyvää tätä päivää. Sateista on, että on satanut kyllä viime päivinä niin paljon, että jos olisi kaikki tullut lumena, niin olisi metri lunta, mutta viimeinen osa tätä Ford-projektia. Sen taisi olla kesäkuntoon se niinku otsikot siinä, mutta kesä on saattanut jo mennä, mutta tuli se nyt sitten ainakin jonkunlaiseen talvikuntoon. Vähän on vielä sellaista perusjuttua, niin kuin tää lasi pitää putsia ja sellaista, mutta sain tän just nyt eilen kotia. Siinä oli niin paljon kaikkea pientä ja vähän isompaakin, niin meinasin, että se tulee paremmin laiteltua, kun se on tuolla kaverin luona. Lingossa nyt pientä, siihen tuli toi uusi laakeri. Edellinen oli aivan loppuun. Se on nyt fine, pyörii ainakin nyt mukavasti. En tiedä, tuossa voimanotossa oli joku juttu, se pyöri koko ajan, että en tiedä mikä homma siellä on. En tiedä, pitäisikö tämmöisessä lingossakin, niin olisiko se hyvä olla joku vapaakytkin tuossa nivelakselissa. Tuo voimanoton jarrun kuulemma kuluttaa. Mitä tähän on tehty? No kaikki perusasiat tietenkin, öljyt, suodattimet, vaihteistoöljyt, tällaiset perusasiat. Siinä oli kaikkia sellaisia pieniä, niin kuin tämä vetokoukun vapautustanko oli poikki, niin se on laitettu uusi siihen. Renkaat, eturenkaat varsinkin, niin niissä on pykimää tässä kyljessä, mutta on ne nyt aika pitkät ajellut tuossa kestänyt, että ihan ok. Oli vähän huonompaa öljyä tuossa kesällä ja nyt on uudestaan vaihdettu moottoriöljyt tässä syksyllä. Tai ei mitään huonompaa öljyä, mutta pulkkikamaa. Nyt siellä on mobiilin jotkut öljyt, niin ne on laitettu sinne. Tulettimen hihna oli kyllä niin virttynyt, että se on nyt sitten uusittu. Tässä on toi ohjaustehostimen öljyt ja suodatin on siellä. Siellä on ATF-öljyä. Tosta lähtee toi kierroslukumittarin vaieri tosta laturin perästä, kun moni on sanonut, että laittaisi tehokkaamman laturin, mutta sitten jos se laturi vaihtuu erilaiseksi, niin sitten ei herkästi enää toimi toi kierroslukumittari ja se on kuitenkin aika kiva info. Tälle puolelle nyt sit on tullut paljon uutta. Eli täällä kotelossa sisällä on nyt uusi lämmityslaite. Vanha lämmityslaite oli tuossa nurkassa, mutta se oli vähän eri lailla rakennettu. Siinä oli se moottori tuolla sisäpuolelle, kennon ulkopuolelle, miten se nyt olikaan. Niin se nyt on kuitenkin tuolla se lämmitysmööpeli. Sitten kaverilla oli vähän puoliksi ylimääräisenä tommonen lämmityslaite tohon vesikiertoon, niin siinä on nyt sitten lohkolämmiti. Ei nyt varmaan maailman tehokkain, mutta voihan sitä pitää sitten vähän pisemmän aikaa. Syöttöpumpussa oli tosi huonot öljyt, sisällä oli jo uudellakin kierroksella tosi huonot. Siellä on ollut roskaa paskaa sisällä. Pakkosyötön nappi meni siinä temmeltäessä poikki, että sitä ei nyt ole olemassa. Uusia akkukaapeleita, vähän päävirtakytkin tuossa, että sen saa tuolta sisäpuolelta laittaa uusi akku totta kai. Näissä oviin on korroosio kyllä hieman purru, että niissä on vähän se. Nääkin lasit pitää totta kai vielä putsata, mutta ihan ok. Sitten tietenkin valot. Tommoset työvalot, 20-wattiset, on niinku kopi joka nurkassa. Tuolla on. Ja sitten tässä on 40-wattinen, tämmönen, mikä näyttäisi vähän tähän työskentelypaikkaan. Takovalot uudet, niitä sai kaupasta, mutta harahyttiin ei saa näitä etuvaloja mistään. Jos jollain on, niin saa vinkata, olisin kiinnostunut vaikka hommaamaan. Vaikka ne toimiikin, mutta jos ne nyt joskus vaikka hajoaa. Tuo ottaa vähän, mutta siellä on ihan hyvä tommonen rauta tuolla. Majakkapaneelikin semmonen pieni on tuolla katolla. Nähdäänkö me sinne jostain, jos me kiipäillään täällä?
Mites? Onks tää kuolemaksi tää homma? No. Siinä on semmonen humppasoo sitten. Juu, ajattelin, että käydäänkin tässä välillä katsomassa näin pimmeissä nämä valot, että minkälaiset tähän nyt sitten tuli. Me ollaan siis täällä ihan pilkkopimmeissä, istutaan tässä kuskin paikalla. Kun laittaa parkit päälle, niin syttyy toki parkit joka nurkkaan. Tässä on niinku originelli ajovalo. Ei ole niinku kauheasti mitään kyllä. Vähän paremmin näkyy irlissä kuin tässä videolla. Pitkä on tämmönen. Vähän niinku etäämmälle näyttää, mutta ei nyt kauhean mairitteleva oo sekään. Sitten, se olikin pyyhkiän nappi. Piti painaa kyllä tuosta, että saa taustalamput tähän päälle. Niin tuossa on tuo vuppasia, niin eteenpäin se näyttää ihan hyvin. Taaksepäin jäi niin paljon tavallaan kattoa, se on niin tuossa etuosassa, se näkyy eteenpäin paremmin. Sitten on etutyövalot on tämmöset. Aika hyvin näyttää. Taakse tämmöset. Sitten taakse on myös tuo lokarivalo tuossa. Se tuo tuohon niin kuin lähelle. Ja jos käytetään ainoastaan sitä, niin tuossa se on tosi lähellä tuo valo. Mutta kaikki retelit päällä, niin tältä se näyttää. Eihän sitä taas videolta niin aika vaikea arvioida, mikä tässä nyt on. Niin kuin sivulle näyttää aika huonosti. Sinne jää tommoset mustat kohdat, mutta noi piti laittaa noin työvalot, että ne näyttäisi eteen ja taakse. Ja paljon enempää niitä ei voi laittaa. Niin vielä tämmönen pimeässä valojen tutkaus. Tuossa tosiaan tuo lokaarivalo. Me taaksepäin kun mennään, niin majakkaa ei kyllä niinku, se ei näy kuin tosi kaukaa, että siitä ehkä pieni miinus. Mutta se on nyt semmonen, kyllä sillä nyt pitäisi linkota nähdä. Tämmönen välihomma, sitten jatkuu esittely. Jes, käydään katsoa täältä kopista. Täällä nyt ei mitään huomattavan paljon siistimpi on, vaikka ei niinku vimpan päälle silti. Tää muuten kuulemma tää LOAD-monitori, niin pitäisi olla tossa jossain muussa asennossa. No joo. Täällä kopissa nyt ei mitään erikoista oo sillä lailla. Toki kaikki toimii, niin se on. Sähköihin tuli paljon uutta. Tuolla nyt toimii varoitusvalot sun muuta, niin ne pelaa täällä taulussa, että ne on siinä. Sulakkeet on tuossa. Tässä on puhallinvilkut. Nämä on niinku uusittu. Ei ole alkuperäisiä niistä mikään. Tässä on noin hallintapaneeli tuolla katolla. Kaikki jutut. Mä vielä koitan jostain saada tähän ne symbolit, mitä siihen saisi. Mutta miten hänen nyt oli? Etutyövalo, takatyövalo, tuo lokarivalo, vuppas ja pyyhkiät on tossa. Niin joo, tää oli tällä. Tässä on niinku kahden tyyppinen toiminto. Toinen on tollanen on-off ja toinen nyt saa kertapyyhkäisyn tehtyä. Ja muutenhan tää nyt on ihan, täällä kopissa nyt ei mitään sen isompaa. Tämmönen tästä nyt sitten tuli, että tosta menee noin lämmityslaitteen. Toinen puhaltaa tänne. Toinen sitten menee tosta, se menee täältä läpi ja tulee täältä toiselta puolelle ulos. Se antaa vähän semmoista yleisilmaa sinne. Päävirtakytkin tuolla. Se nyt jäi vähän tonne niinku putkien väliin, mutta ei siinä mitään. Tästäkin saa itse asiassa tätä räppänää. Miten sitä katsottiin, että saisiko sitä auki? Joo, sen saa vähän auki tohon, mutta en mä nyt usko, että se sitä välttämättä tarvii. Kyllä se ihan lämpöstäkin tekee. Tämmönen projekti. Kyllä siitä omaan makuun tuli hyvää ja iso kiitos kyllä kaverille. Hän tässä suurimman osan teki. Että meikäläinen pyöri jaloissa ja tyhjenteli kaljapurkkeja. Eipä kai siinä. Odotellaan, että jos sataisi lunta ja pelaako linkoja. Tosiaan se on se ulosoton, voimanoton katkaisija vähän jännästi. Se, mullakin kun mä läksin eilen ajaa, niin se alkumatkan pyöri koko ajan tuo linko, mutta kyllä se siitä sit irtosi, että joku siellä varmaan on vähän jumissa. Täytyy nyt edes testailla, että mitenkä se pelaa. Mutta juu. Tämmönen osa tämä, että
Ei nyt tullut näistä loppupajoituksista mitään videoa, kun tää oli siellä toisaalla, mutta kyllä mä siellä jonkun illan kävin tosiaan jaloissakin pyörimässä. Kannoin aina uusia osia, mitä puuttu. Joo. Tämmönen projekti. Varmaan talvelta sitten jotain videoa tulee, kun tällä touhutaan, ja varmaan tulevaisuudessa muutenkin. Mitä tässä nyt sitten keksikään. Eipä mitään. Kiitoksia kun seurailit. Kertaa seuraavaan taas uusien videoiden pari. Jes, ei mitään. Kiitoksia. Hyvää syksyn jatkoa. Moikka!